pitkä oikee täys. 5. Vasen nopea aukee, mene. 9. Oikee nopea tiukka. 3. Nyppy vasen laita oikee helppo. 4. Pirun pitkä vasen nopea. 6. Pitkä oikee nopea pyöreä kirraa pidä. 3. Vasen K tiukka. Ja nyppy vähän oikea laita oikee helppo. 5. Nyppy oikee nopea aukee pidä. 3. Vasen nopea aukee mene. 120. Pirun pitkä oikee nopea pyöreä kirraa. 3. Pitkä vasen K pyöreä yli. 5. Nyppy oikee laita 4. Vasen K kirraa nopeeksi pidä. Jarru 4. Pitkä oikee tosi hidas. 1. Pirun pitkä vasen nopea pyöreä. Ja oikee täys yli lopussa. 5. Pitkä vasen hidas pyöreä mene. 6. Vasen täys ja pirun pitkä oikee K aukee pidä. Ja vasen loiva. 6. Kirraa nypyltä pitkä nopea. Muista. 7. Pirun pitkä oikee K aukee yli lopussa ja tiukka. 3. Pitkä vasen nopea aukee pidä mene. 7. Oikee loiva. 6. Pitkä vasen K tiukka kirraa. 250. Nyppy. Pirun pitkä oikee K kirraa mene. 5. Pitkä vasen loiva kirraa K:ks yli lopussa. 7. Pitkä oikee nopea tiukka kirraa mene. 200. Pirun pitkä vasen K pyöreä mene. 2. Pitkä oikee täys 150. Jarru pitkä oikee hidas yli lopussa pidä. 7. Oikee K tiukka aukee mene. 8. Nyppy oikee laita 200. Vasen hidas mene. 2. Oikee K tiukka aukee. 3. Vasen täys. 7. Pirun pitkä oikein nopea mene. Yli lopussa 2. Vasen nopea. 4. Lyhyt vasen nopea mene. 2. Oikein nopea tiukka aukee mene. 5. Lyhyt vasen nopea pidä ja lyhyt oikee täys. Jarru 5. Lyhyt vasen nopea pidä ja oikee täys. 150. Nyppy oikee laita 2. Pitkä vasen nopea tiukka kirraa. Yli lopussa pidä. 4. Pitkä oikee nopea. 6. Oikee K. Mene. 100. Nyppy vähän oikee laita 5. Lyhyt vasen loiva. Tiukka. 8. Vasen nopea. Aukee. 7. Lyhyt oikee loiva. 5. Lyhyt vasen nopea. Mene. Ja vasen täys. 6. Lyhyt oikee täys. 5. Lyhyt oikee täys 3. Vasen helppo 1. Pitkä oikee nopea. Tiukka. 2. Pitkä vasen hidas. Pyöreä kirraa. 9. Pitkä vasen K pyöreä.